Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa takaisin. Viime kerralla alettiin tarkastella algoritmeja ja päädyttiin Turingin koneeseen, jonka avulla voidaan suorittaa jokainen algoritmisesti tehtävissä oleva laskenta. Tällä kertaa aiheena on 2 kysymystä, jotka asettavat rajat sille, mitä algoritmeilla voidaan tehdä. Ensimmäinen kysymys koskee laskettavuutta, eli sitä, mitä tietokoneella voi teoriassa ylipäätään ratkaista. Toinen kysymys koskee kompleksisuutta, eli sitä, mitä tietokoneella on realistisesti mahdollista ratkaista. Aloitetaan laskettavuudesta. Otetaanpa näin heti aluksi yksi esimerkki ongelmasta, jota ei voida ratkaista algoritmisesti. Tämän ongelman nimi on pysähtymisongelma. Siinä on tarkoituksena laatia algoritmi, joka saa syötteenä jonkin suoritettavan ohjelman. Algoritmin tehtävänä on ratkaista, pysähtyykö syötteen annetun ohjelman suoritus vai ei, ja palauttaa sen pohjalta totuusarvo. Miten voitaisiin nyt todistaa, että ei ole olemassa algoritmia, joka voisi ratkaista kaikille syötteeksi annetuille ohjelmille sen, pysähtyykö niiden suoritus vai ei? Kuten niin usein matematiikassa ja logiikassa tehdään, laaditaan todistus ristiriidan kautta. Tehdään siis vastaoletus, että meillä on olemassa algoritmi, joka ratkaisee pysähtymisongelman. Selvyyden vuoksi ajatellaan sitä funktiona ja kutsutaan sitä nimellä pysähtyykö. Tämä funktio pysähtyykö saa syötteenä tarkasteltavan ohjelman ja palauttaa totuusarvon tosi, jos syötteenä annetun ohjelman suoritus pysähtyy, ja epätosi, jos sen suoritus ei pysähdy. Seuraavaksi koitetaan keksiä vastaesimerkki. Sellainen voisi olla esimerkiksi tämä yksinkertainen ohjelma, eli funktio f, joka toimii seuraavasti. Kutsutaan funktiota pysähtyykö funktiolla f itsellään, eli f antaa sille syötteeksi itsensä. Jos funktio pysähtyykö palauttaa arvon tosi, eli funktion f-suoritus pysähtyy, niin mennään ikisilmukkaan. Jos funktio pysähtyykö palauttaa epätosi, eli funktion f-suoritus ei pysähdy, niin lopetetaan suoritus. Mitä oikein tapahtuu? Jos algoritmi palauttaa, että f-suoritus pysähtyy, niin sen suoritus jatkuu ikuisesti, eli siis se ei pysähdy. Ristiriita. Ja jos algoritmi palauttaa, että f-suoritus ei pysähdy, niin sen suoritus pysähtyy. Taas ristiriita. Näistä ristiriidoista seuraa, että tehty vastaoletus siitä, että on olemassa algoritmi, joka ratkaisee pysähtymisongelman, on epätosi, joten alkuperäinen oletus pätee. Ei siis ole olemassa algoritmia, joka ratkaisee pysähtymisongelman. Pysähtymisongelma ei ole ainoa laatuaan, vaan on olemassa monia muita, mutta ei niistä tässä yhteydessä tämän enempää. Ei kannata huolestua, jos tämä todistus ei auennut tai se tuntui hiusten halkomiselta. Pääasia on, että ymmärtää, että tietokoneella ratkaistavilla ongelmilla on rajat. Voidaan ajatella, että kaikkien mahdollisten ongelmien joukko jakautuu 2 ryhmään. Algoritmisesti ratkeavien ongelmien joukkoon ja algoritmisesti ratkeamattomien ongelmien joukkoon. Vaikka ratkeavien ongelmien joukolla on rajansa, onneksi valtaosa käytännössä kiinnostavista ongelmista kuuluu siihen. Mutta algoritminen ratkeavuus ei vielä takaa sitä, että ongelmaan voidaan kehittää käyttökelpoinen algoritmi. Algoritmisesti ratkeavat ongelmat ovat sekalainen perhe. Siellä on helposti ratkaistavia ongelmia ja vaikeasti ratkaistavia ongelmia. Olemme törmänneet algoritmien toiseen ongelmaan, eli kompleksisuuteen. Kompleksisuudessa kysymys ei ole siitä, että algoritmia olisi vaikea keksiä, vaan siitä, että sen toiminta voi vaatia niin paljon resursseja, kuten aikaa tai muistia, että sitä ei kannata käyttää. Osa ongelmista on monimutkaisempia kuin toiset. Jotkut jopa niin, että niiden ratkaisu nopeimmallakin tietokoneella kestää kauemmin kuin maailmankaikkeuden ikä. Kompleksisuutta voidaan ymmärtää analysoimalla algoritmeja. Algoritmien analyysissä ollaan suurpiirteisiä, sillä kiinnostuksen kohteena eivät ole tarkat arvot, vaan suuruusluokat. Tarkoituksena ei siis ole tarkastella mitään tiettyä tietokonetta tai ohjelmaa, tai antaa arvoja sekunneissa tai kilotavuissa. Sen sijaan koetetaan selvittää algoritmin teoreettiset resurssivaatimukset, kuten suoritusaika tai muistitila.
Näitä resurssivaatimuksia voidaan sitten analysoida pahimmassa, parhaassa tai keskimääräisessä tapauksessa. Tämän perusteella algoritmeja voidaan jakaa eri kompleksisuusluokkiin. Otetaanpa muutama konkreetti esimerkki ja tarkastellaan erilaisten algoritmien kompleksisuutta. Ensimmäisessä esimerkissä tarkoituksena on hakea alkio listasta, joka ei ole missään järjestyksessä. Tässä tapauksessa tarkastellaan pelikortteja Hertta-äsästä Hertta-kuninkaaseen. Oletetaan, että meidän pitäisi löytää Hertta 2. Koska alkiot ovat satunnaisessa järjestyksessä, ainoa tapa löytää haluttu alkio on käydä läpi listaa alkio kerrallaan, esimerkiksi listan alusta. Listan ensimmäinen alkio ei ole haettu, joten siirrytään seuraavaan. Tätä jatketaan, kunnes löydetään haettu alkio. Jos mietitään tämän hakualgoritmin toimintaa, niin pahimmassa tapauksessa haettava alkio on listan lopussa, tai sitä ei ole ollenkaan listassa, jolloin joudutaan käymään läpi listan kaikki alkiot. Parhaassa tapauksessa alkio on heti listan alussa ja löytyy heti ensimmäisellä askeleella. Keskimäärin joudutaan käymään läpi puolet alkioista. Yleisesti ajatellen, jos listassa on n alkiota, niin keskimääräisessä tapauksessa tehtävien askelten määrä on lineaarisessa suhteessa alkioiden määrään n. Nyt ei siis olla kiinnostuneita tarkemmista yksityiskohdista, vaan pelkästään suuruusluokasta. Lineaarinen kompleksisuus voidaan kuvata koordinaatistossa, jossa akseleina ovat resurssivaatimus ja syötteen koko. Hakualgoritmin tapauksessa tämä suhde näyttää seuraavalta. Tätä merkitään käyttäen niin sanottua ordo-funktiota O, eli ordo n tarkoittaa lineaarista kompleksisuutta. Kun syötteen koko kasvaa, resurssivaatimus lisääntyy lineaarisesti suhteessa tähän kasvuun. Tarkastellaanpa toista esimerkkiä. Tilanne poikkeaa ensimmäisestä siinä, että alkiot ovat nyt suuruusjärjestyksessä. Tätä tietoa hyödyntäen voidaan käyttää toista algoritmia, jonka nimi on puolitushaku. Oletetaan, että haettava kortti on taas Hertta 2. Puolitushaussa aloitetaan listan puolivälistä. Mikäli haettava alkio on tässä kohtaa, haku on valmis. Mikäli ei, tarkastellaan onko alkio suurempi tai pienempi kuin haettava alkio. Sen pohjalta voidaan rajata kummalla puolella haettava alkio on. Tämän jälkeen tutkitaan alkion mahdollisesti sisältävä puolisko samalla tavoin, eli tutkitaan sen puolivälissä olevaa alkiota. Sitten rajataan taas kummalla puolella haettava alkio voi olla. Tätä toistetaan, kunnes alkio löytyy, tai todetaan, että se ei ole listassa. Kuten tästä esimerkistä nähtiin, puolitushaku tarvitsee paljon vähemmän askeleita kuin lineaarinen hakualgoritmi. Koska haettava alue puolintuu joka askeleella, kyseessä on logaritminen kompleksisuus. Siinä syötteen koon kasvaessa resurssitarve kasvaa logaritmisessa suhteessa. Jos n on taas syötteen koko, niin tätä merkitään ordo log n. Kolmannessa esimerkissä siirrytään alkioiden lajitteluun. Nyt tarkoituksena on järjestää listan alkiot annetun kriteerin mukaiseen järjestykseen, kuten suuruusjärjestykseen. Katsotaan ensin kuplalajittelua, joka toimii seuraavasti. Aloitetaan listan toiseksi viimeisestä alkiosta. Mikäli se on oikeassa kohdassa listan loppuosaa, ei tarvitse tehdä mitään. Tässä tapauksessa listan loppuosassa on vain yksi alkio, Hertta 6, joten asia on kunnossa ja voidaan siirtyä listassa eteenpäin. Nyt tarkasteltavana oleva alkio, Hertta 7, on suurempi kuin sitä seuraava alkio, joten sen täytyy vaihtaa paikkaa Hertta 2 kanssa. Alkio ei vielä tämän siirron jälkeen ole oikeassa kohdassa, vaan sen täytyy vaihtaa paikkaa Hertta 6 kanssa. Tämän vaihdon jälkeen listan loppuosa on taas järjestyksessä ja voidaan siirtyä eteenpäin. Hertta S on pienempi kuin Hertta 2, joten sitä ei tarvitse siirtää. Kuplalajittelun idea alkaa varmasti jo valjeta. Tarkasteltavana oleva alkio on kuin kupla, joka nousee kohti pintaa eli listan loppua, kunnes se löytää oman paikkansa ja loppuosa on taas järjestyksessä. Sen sijaan
listan alkuosa on lajittelematonta, kunnes kuplaleittelu pääsee ensimmäisen alkioon. Siirrytään eteenpäin. Hertta 4 on suurempi kuin hertta S, joten vaihdetaan niiden paikat. Hertta 4 on suurempi kuin hertta 2, joten vaihdetaan niiden paikat. Tämän jälkeen listan loppuosa on taas lajiteltu ja voidaan siirtyä eteenpäin. Seuraavaksi hertta 5 kuplii listassa kohti loppua, kunnes löytää oman paikkansa. Viimeisenä listan ensimmäinen alkio löytää oman paikkansa ja lajittelu on valmis. Mikä on nyt paras tapaus? Jos alkiot ovat jo alun perin oikeassa järjestyksessä, kuplan lajittelu käy kaikki alkiot läpi lineaarisesti. Entä mikä on pahin tapaus? Silloin listan alkiot ovat käänteisessä järjestyksessä ja jokaista listan alkiota joudutaan siirtämään koko matkan listan loppuun. Tässä tapauksessa algoritmin askelten määrä on neliöllisessä suhteessa syötteeseen ja voidaan puhua neliöllisestä kompleksisuudesta. Nyt resurssivaatimus kasvaa neliöllisesti syötteen koon kasvaessa. Tätä merkitään ordo n toiseen. Se on myös kuplalajittelun keskimääräinen suoritusaika. Käytännössä kuplalajittelua ei kannata käyttää. Sen sijaan lajittelu toteutetaan käytännössä toisella menetelmällä nimeltä pikalajittelu, joka on nopein tunnettu lajittelumenetelmä. Pikalajittelun idea on seuraava. Valitaan listan keskeltä jokin alkio, jota kutsutaan pivot-alkioksi. Ryhmitellään loput alkiot 2 ryhmään, joista ensimmäisessä on pivot-alkiota pienemmät ja toisessa sitä suuremmat alkiot. Tämän jälkeen toistetaan sama kummallekin ryhmälle, eli valitaan pivot-alkio sekä pienten ryhmälle että suurten ryhmälle ja jaetaan niiden alkiot vastaavasti 2 ryhmään. Tätä toistetaan, kunnes kaikissa ryhmissä on yksi alkio. Tämän alkioiden hajottamisen jälkeen aletaan koostaa tulosta. Joka vaiheessa siirretään pienemmät alkiot pivot-alkion eteen ja suuremmat sen jälkeen. Tätä toistetaan, kunnes koko lista on kasassa ja alkiot on lajiteltu. Pikalajittelun keskimääräinen kompleksisuus on log-lineaarinen. Siinä resurssivaatimus kasvaa suhteessa n kertaa logaritmi n syötteen kasvaessa. Vaikka se on huonompi kuin lineaarinen, se on silti selvästi parempi kuin neliöllinen kompleksisuus. Otetaan vielä yksi esimerkki. Tarkastellaan tilannetta, jossa kauppamatkustajan pitäisi vierailla eri kaupungeissa. Nämä paikat voisivat olla vaikkapa kaikki Etelä-Suomen yli 50 000 asukkaan kaupungit. Tässä kauppamatkustajan ongelmassa lähdetään liikkeelle yhdestä kaupungista ja vieraillaan kaikissa kaupungeissa täsmälleen yhden kerran ja palataan lopulta takaisin lähtöpaikkaan. Tavoitteena on löytää kaikista lyhin tällainen reitti. Yksi mahdollinen reitti näyttää tältä, mutta se ei ole lyhin, joten se ei ole ratkaisu kauppamatkustajan ongelmaan. Miten tämä ongelma voitaisiin ratkaista algoritmin avulla? Ennen kuin rynnätään tekemään ratkaisua, mietitäänpä ongelmaa tarkemmin. Jos meillä on n kaupunkia, joudutaan ensin valitsemaan lähtökaupunki niiden joukosta. Sen jälkeen täytyy valita seuraava kaupunki n-1 kaupungin joukosta, sitten n-2 kaupungin joukosta ja niin edelleen, kunnes lopuksi jäljellä on vain yksi kaupunki ja sitten paluu takaisin. Siis kaikkien mahdollisten reittien määrä on n kertaa n-1 kertaa n-2 ja niin edelleen kertaa 2 kertaa 1, eli n kertoma. Jotta voitaisiin löytää kaikkein lyhin reitti, joudutaan siis tutkimaan n kertoman verran tapauksia. Eihän tuo vaikuta niin pahalta. Tässä esimerkissä on 19 kaupunkia, joten algoritmin täytyy tutkia 19 kertoman verran tapauksia. 19 kertoma on vähän yli 1,2 kertaa 10 potenssiin 17, eli 0,12 triljoonaa. Ajatellaan optimistisesti, että tietokoneemme pystyisi tarkistamaan 100 000 tapausta sekunnissa.
Silloin tämän ongelman ratkaisu tulisi viemään noin 40 000 vuotta. Mitä tapahtui? Kyseessä on eksponentiaalinen kompleksisuus. Nyt resurssivaatimus kasvaa eksponentiaalisesti syötteen kasvaessa. Käytännössä tällaisilta algoritmeilta loppuu teho hyvin nopeasti ja niiden resurssivaatimukset kasvavat liian suuriksi käytäntöä varten. Voidaanko tällaisia ongelmia sitten ollenkaan ratkaista? Kyllä voidaan, jos lievennetään vaatimuksia. Esimerkiksi mikäli emme tarvitse kauppamatkustajan ongelmassa ehdottomasti lyhintä mahdollista reittiä, vaan meille käy tarpeeksi lyhyt reitti, ongelma voidaan ratkaista käytännössä heuristisen algoritmin eli heuristiikan avulla. Heuristiikkoihin palataan myöhemmin vielä uudelleen. Katsotaanpa vielä äsken läpikäytyjä kompleksisuuksia samassa kuvassa. Vaikka eri ongelmat on ratkaistavissa algoritmisesti, kompleksisuus jakaa niitä eri luokkiin ja asettaa rajoja niiden käytettävyydelle. Tämä on aina hyvä huomata valittaessa algoritmia käytännön toteutusta varten.